Heippa. Nyt on jännittävää. Mä sain nimittäin Look Fantastic-sivustolta paketin ja en oo avannut tätä vielä, mutta mulle kerrottiin, että täällä olisi joulukuun loppuun myyty sellainen beauty box. Ja tää on tosiaan, mulla on tässä, tai ei varmaan näy, mutta on tosiaan tää Look Fantastic-sivusto tässä auki. Niin mä voisin nyt ekana ihan äkkiä, ennen kuin avataan vielä tuo paketti. Mä oon nyt niin monta päivää malttanut odottaa, että mä maltan vielä hetken. Eli täältä näkyy, ekana näkyy brändit. Niin täällä oli siis kaikkia, täällä on vissiin 400 brändiä tai jotain. Mutta katsotaan vielä tuosta etusivulta, mitä ne oli. Niin kuin eniten tässä on MAC. Ja sitten täällä on Urban Decay, Redken, Kerastas, GHD, Ilamaska ja niin kuin kaikkia. Ja mun mielestä täällä oli Narsiakin, mitä ei niin kuin ikinä ole saanut mistään suomeen. Niin nyt on avattu nuo suomenkieliset sivut lookfantastic.fi. Niin, ja englannista sitten ilmeisesti nämä tänne toimitetaan. Mutta nyt mä avaan tämän mun paketin vihdoin. Ja tää on tämän näköinen. Hashtag LF Beauty Box. Look fantastic. Ja näin ihana. Tää on siis, olikohan tää Beauty in Wonderland. Tää oli muistaakseni se joulukuun boksi sitten, mikä oli loppuun myyty. Mutta mä sitten sain käsiini vielä yhden tällaisen. Ja tämä siis lähetettiin mulle, että mä saan katsoa, mitä täällä on. Ja miten kaunis boksi. En oo ikinä nähnyt näin ihanaa boksia, koska tässä on kuitenkin kimallusta. Ja sopii mun korviksiin. Niin mä en tiedä, mitä täällä on. Mä oon yhden videon kattonut joskus yöllä. Mä olin niin innoissani, kun mä sain sen sähköpostin, että mulle lähetettäisiin tämä, jos mä haluan. No halusin. Niin mä en saanut nukuttua yöllä sitten. Mä ajattelin, että mä vähän katon etukäteen, että mitä täällä on, koska tää on mulle ihan uusi juttu. Että muita beautyboxeja on kyllä testaillut ja kokeillut kotimaisia, mutta nyt on ihan siis ulkolainen, mutta kuitenkin suomenkieliset sivustot on avattu joulukuulla, että saa ihan suomen kielellä palvelua. Niin tosiaan, katsoin sitten silloin yöllä yhden videon ja mä en yhtään muista, mitä siinä on ollut, että mä oon varmaan sitten nukahtanut jossain vaiheessa. Mulla ei ole niin kuin mitään käsitystä, mitä täällä on, mutta kohta on, koska me avataan tämä nyt pitemmittä puheitta. Ja tässä on Elle-lehti, vähän tällainen miniversio. Onks tää oikeasti? Joo, kyllä tää ihan lehdeltä näyttää. Aika kiva. Tosi kiva juttu. December 2017. Tosi kiva. Tällainen vähän, niin kuin, vähän pienempi Elle-lehti, mutta tosi paksu kuitenkin, että tätä kyllä selailen sitten oikein mielelläni. Mä en tiedä yhtään, onko tää aina tässä vai miten. Tässä on sitten tällainen sinetti. Me avataan se nytten. Ja täältä sitten paljastuu. Täällä on taas tällaisia kortteja, mitä on niissä suomenkielisissäkin, tai siis suomalaisissa bokseissa. Täällä on joku ilmeisesti alekoodi. Ja aivan ihana kortti. Ja nyt mä näin jo vähän, mutta katsotaan ensin beauty box. Tällainen vihkonen. Täällä ilmeisesti sitten lukee, että mitä tuotteita täällä on. Tosi kiva juttu. Ja sitten on, täällä on Narsin tuotteita. Ja jouluksi olisi ollut tällainen
gift guide, niin kuin lahjaopas. Ja mäkkiä. Mä en vieläkään voi uskoa, että saa mäkkiä täältä. Kaikkea ihanaa. Bobbi Brown. Marokkon oil. Paljon tuttuja merkkejä oli siellä, mutta nyt katsotaan, mitä täällä boksissa on. Aivan kivan näköinen. Otetaan ensin tää kaikista, mikä mulla ensin pisti silmään, niin on Flamingo. Beauty in Wonderland. Limited Edition Bubble. Tää on siis varmaan kylpypallukka. Mä luulisin. Blueberry Tea. Joo. Eiköhän tää olisi semmonen. Mä en oikein muuta keksi. Tuolla lukeekin, mutta... Blueberry Tea. Pat. Fitzer. Joo, tää täytyy olla semmonen. Ja meillä ei valitettavasti oo kylpyammetta. Mutta nyt on esimerkiksi tulossa kyllä reissua, että siellä saattaisi olla kylpyamme, niin tälle varmasti tulee kyllä käyttöä. Jos ei muuta, niin sitten lapsen punkkaan laitan aina pienen pala, että hän varmasti kyllä käyttää sen sitten mielellänsä. Ja sitten täältä tuli tämmönen, tämä saattaisi olla käsivoide, koska tuossa on kädenkuva. Hand cream, joo. Polar merkkinen. Täällä on nyt kaikki on sitten niin kuin englanniksi, mutta mehän selviämme tästä nenämme ja käsiemme avulla ehkä. Todella paksua käsivoidetta. Ja tää koko on semmonen, että helppo ottaa sitten mukaankin näin talvisaikaan. Raikas tuoksu. Ehkä vähän jotain sitrustakin. Mutta Tree Arctic Berries, eli marjaisa. Ehkä se on sitten puolukka tai joku sellainen kirpeä tuoksu tulee tästä, mutta tosi kiva. Kiva tuote ja paksun tuntusta, todella paksua käsivoidetta, että varmasti sitten auttaa myöskin hyvin. Sitten täältä tulee kaiken näköistä purnukkaa. Tää on niin kiva, kun nää on niinku ihan uusia mulle. Täällä on Hydra Active. Päivävoide HA+. Oi, täällä on hyaluronihappoa. Mä tykkään siitä tosi paljon. Ja tosiaan päivävoide ehdottomasti kokeilen. Aivan uusi merkki mulle. Olisiko se tuo F&R sitten tuo merkki. Mä luen lopuksi vielä sitten tuosta lapusta, että mitä nämä niin kuin oikeasti olisivat olleet. Sitten exfoliating foaming cleanser, puhdistusaine, onkohan tuo suki sitten voisi olla merkki. Ja tällainen pieni rasia. Aivan ihana tuoksu, tämä tuoksuu joltain niin kuin kirpeältä karkilta. Ja tässä näkyy tuollaisia pieniä rakeita. Että varmasti on hyvä kuorinta. Mun täytyy lukea tästä nyt jostain hetken päästä noista lappusista lisää. Ja sitten täällä on vielä kaksi tuotetta. Jätetään tuo kiiltävin vipaksi. Täältä tuli vielä Katineau. Mä niin en osaa lausua yhtään ranskaa. Melatogenin. Mikähän tää on? Juut, Beauty Serum, okei, anti-aging. Aika kiva ja ihana, kun on pumppupullo. Mä rakastan pumppupulloja. Ja tosiaan, seerumi. Tätäkin varmasti uskaltaa vähän sen kokeilla. Tää on niin jännittävää, kun saa kaikkia uusia tuotteita. Niinku oikeasti uusia. Niinku, nää on mulle
kaikki ollut tähän mennessä niin kuin never heard. Aivan kiva seerumi ja tuntuu todella kosteuttavalta ja varmaan rypytkin sitten häipyy hetkessä, koska tää oli anti-aging. Ja sitten viimeinen tuote. Tää on MDM Flove. Onkohan se niin? Tällä niin kuin luodin muotoinen. Vau, mikä väri. Huulipunahan sieltä tuli. Täällä lukee, että pussy. Designed in England. Eli ihan heikäläisten lokaalista niin kuin tuotantoa. Aivan kiva väri. Tää taitaa olla niin kuin matta viimeistely, mutta niin kuin todella tässä näyttää ehkä vähän ruskeammalta, mitä se sitten on, mikä on ihan hyvä juttu. Tää näyttää just sellaiselta väriltä, mitä niin kuin voi käyttää ihan arkenakin. Ja sitten katsotaan, mitä nämä niin kuin olivat oikeasti, koska täällä mun mielestä sitten vähän oli tuon näköisiä tuotteita. Täällä on kaikista niistä kuva. Ja Bullet Bath Frizzer, niin se oli se. Tämä kylpypallo löytyi sieltä ja sitten oli anti-aging serumi, se oli siellä. Ja Genuine Lapland Hand Cream. Okei, eli tää oli vähän niin kuin olisi pitänyt ehkä tietää. Ja täällä lukee, että tää on kaikista tehokkain käsivoide, mitä markkinoilta on saatavilla tällä hetkellä. Ja jotenkin liittyy Lappiin. Ja sitten oli se Suki Exfoliate Foaming Cleanser. Se oli tää pikkupurkki. Ja tää on all natural, eli ihan luonnollisia kuorivia ainesosia ja sopii niinku herkelle iholle ja puhdistaa huokosia. Mustapäät häviää, valkopäät häviää, mä en tiedä kuinka tuo suomennetaan. Ja sitten tästä jää niinku kultava ja pehmeä ja tasainen iho. Todella kiva kokeilla. Ja sitten oli vielä se day cream, se sieltä löytyi. Siinä oli sitä hyaluronihappoakin. Ja sitten vielä se jo matta huulipuna in bossy. Bossy oli se sävy. Ja olet sitten tai olet etsimässä nudea huulipunaa tai et, niin tässä on täydellinen lisäys sinun meikkipussiisi todellakin. Ja semimatta, niin kuin vähän matta, vau, mitä suomennoksia, vähän mattainen niin kuin lopputulos on helppo levittää, kestää koko päivän ja on todella kosteuttava all time winner. Mä en edes yritä suomentaa sitä. Olisi ehkä kansinut vähän katsella ennemmin näitä tuotteita, niin olisi ollut sitten vähän asiantuntevampi tämä esittely, mutta tällaiset tuotteet täältä tuli. Mä huomasin vasta, että täällä niinku kannen sisällä oli näin kaunis. Taisi olla sama kuva kuin siinä kortissa, ainakin samantyyppinen. Ja sitten täällä oli noita pehmusteita. Ja tää boksi on niinku tosi tukeva ja kaunis, niin kuin sanoin, niin täällä voi sitten säilyttää vaikka kynsilakkoja tai meikkejä tai mitä nyt sitten haluaa säilyttää. Mulla jäi tää jotenkin käteen, se oli niin mukavan, sopivan kokoinen. niin, kannattaa tämäkin säilyttää. Ja tosiaan, boksia saa nyt tilattua Suomeen. Mä jätän vielä tuon Look Fantastic-sivuston tuohon alle osoitteen. Ja kiitos kun katsoitte videon ja kiitos tänne Look Fantasticsille tästä ihanasta mahdollisuudesta tutustua tähän boksiin. Ja oli tosi kivat tuotteet ja aivan uusia tuotteita jokainen. Ja jokainen menee käyttöön ja
testailtavaksi ja saattaa sitten vilahdella kuukauden suosikit videoilla, jos sinne asti päätyvät. Mutta kiitos kaikille ja oikein mukavaa vuoden jatkoa. Nyt on muuten tosiaan tammikuun puoliväli, niin on ihan vielä Winterland täällä, että ihan sopivasti tuli vielä tällainen talvinen paketti minullekin perille. Ja tosiaan heippa ja kiitos!